Niin, salibändiliiga on avattu näiltä osin. Tapiola urheiluhallissa Esport Oilers voitti Tampereen Classicin lukemin 7-4. Ensinnäkin vierailijoiden Jussi Piha, miltä se ottelu maistui sun mielestä? No sanotaan, että näin heti kun kysyt, niin aika myllerrystä päästä päässä ja paljon asioita liikkuu, mutta siihen pelkkää peliä pitää miettiä, niin siis 5-5 peli ihan ok meiltä. Sitten tokasterästä eteenpäin, sieltä alkoi tulee jäähyy molempiin suuntiin, rankkari ja muuta, ja sekoitti totta kai sitä normaalia pelirytmiä. Ja totta kai ne kuuluu peliin, ja kaveri oli niistä enää selkeästi parempi, että tarvittiin 5-5 voittaa, mutta kaveri voitti erikoistilanteet, ja totta kai vika erä viidemminsä jäähyy, niin siinä kaveri iski itse sen johtoon, ja lopussa ei enää päästy, mutta osittain aika tyypillinen kauden eka peli, että intoa oli aika paljon, ja fyysistä vääntöä, ja pallollinen peli nyt ei ehkä ollut ihan niin kaunista kuin mitä on näissä kahdessa porukassa taitoa, mutta tappio harmittaa aina. Mitä mieltä sä olit sun omasta pelistä? No oikeastaan aika samanlaista sähällystä kuin se pallollinen peli kauttaalta, että jonkun verran turhia helppoja virheitä, niin kuin mitä ei näissä peleissä saa tulla, mutta muuten ihan ok, aina kiva kun jaksaa juosta loppuun asti peliin. Ei siinä sen kummempaa. Oma pää oli, niin kuin meidän kenttää pitää, että se ei ole aina mun homma pelkästään, että kentän peli, niin ihan ok, ei sinänsä suurempia ongelmia. Pallon kaa totta kai kehitettävää, että kaverilla on laadukas puolustus siellä, niin ei ihan niin paljon saatu sitä murrettua kuin pitäisi. Kiitos Jussi. Sitten Perttu, te voititte 7-4. Itse olit siinä ratkaisevassa roolissa viimeisessä erässä, kun iskit 1-1 ylivoimalla. Mitkä fiilikset sulle jäi pelistä? No voitto tietysti maistuu, että Classico kova joukko, niin voitto on niin päällimmäisenä mielestä, mutta se millä se tuli, niin ei välttämättä ollut mitään kaunista, että siihen itse peliin ja pelillisesti niin ei ole kyllä tyytyväisiä ollenkaan. Eka oli sellaista perus ekaa vääntöä, vähän virheitä ja vastiksia päästä päähän ja sitten tosiaan tuli noita jäähyä ja kaikenlaista, että pelillisesti ei ollut tyytyväisiä, mutta voitto maistuu. Niin, mä nostin esille tuossa, että teit 1-1 tehot ja olit ottelu ykköstähti, niin kerro vähän omasta pelistäsi, miltä se tuntui sun mielestä? Joo, ei se koi hyvältä, jos rehellisiä ollaan, niin tuntui, että tarvittiin ottaa tasakentällisiä muutama siinä omia. 5-5 pelissä oli niinku vaikeuksia oikeastaan joka meidän kentällä, mutta sitten erikoistilanteesta niin iso piste, että ylivoima toimii ihan hyvin ja sitten vastaavasti niin AV:lla ei tainnut mennä yhtä omia, että se on meille ollut usein aika vaikeaa tuo alivoima, niin siihen on niinku erityisen tyytyväinen. Salibändiliigakausi on avattu ja nyt meillä on Oilersin ja Classicin valmentajat lehdistötilaisuudessa. Mennään ensin vierailijoiden Jarkko Rantalaa. Jarkko, tänään tuli harmittava 7-4 tappio Oilersille. Mitkä fiilikset jäi pelistä? No, kyllä mun mielestä hyviäkin asioita oli, että 5-5 pelaaminenhan oli ihan kohtuun hyvä, mutta erikoistilainen pelaaminenhan sitten oli vastaavasti heikkoa. Että se sitten ratkaisi tuon lopputuloksen, mutta eikä me sitä saada tuosta pikkuhiljaa sitä erikoistilanne pelaamistakin kuntoon. Mikä siinä oli, kun te johitte käytännössä koko matsi ja sitten lopussa Oilers tuli ja pyyhki ohi, että mitä olisi pitänyt tehdä toisin, että olisitte saanut voiton kotiin täältä? No se vitosen jäähy tässä lajissa saattaa vähän vaikuttaa siihen. Onko sinulla jotain kommentoitavaa siihen vitosen jäähyyn? No olisi pitänyt puolustaa paremmin, että en mä tiedä. Että mä en tarkkaan ole tilannetta nähnyt, mitä siinä tapahtui, että kyllä tämä oli sekava ottelu siinä mielessä, että mä en linjaa löytänyt, mutta mä vähän veikkaan, että kyllä siinä meidänkin poika Hölmö oli antanut mahdollisuuden vihellykseen, että en mä niinku siinä mitä sikäli väärää näin, että omaa hölmöilyä oli siinä ja homma käyty ja läpi ja jatketaan eteenpäin. Tämä oli kuitenkin kauden ensimmäinen peli, niin pakko kysyä, että missä uomissa sun mielestä joukkueen peli on tällä hetkellä? Joo, kyllä siinä kaikilla kolmella joukkueella on vielä vähän petrattavaa. Että tietty sekavuus oli, että niin kuin mä sanoin, niin omalla joukkueella niin 5-5 pelaaminen oli kohtuu hyvässä kuosissa, mutta sitten just tuo erikoistilan pelaaminen, että tuliko jokaisesta vastusta ylivoimasta maali niitä taisi, olisiko 5 erikoistilan niin maalia tullut kaiken kaikkiaan. Mutta myös sitten silleen, että se peli aaltoilu, että se peli läpivienti, niin eihän se nyt ollut vielä ihan siinä kuosissa niin kuin pitäisi olla, mutta se nyt on varmaan vähän kaikilla se vika ja ei tässä. Eihän tämä nyt yksi peli muiden joukossa 25 jäljellä. Loppuun vielä, ketä pelaajia nostaisit tänään teidän riveistä esille?
No kyllä, tosi Järvi ja Joni oli pitkään tosi hyvä ja tota, oli niin kuin sille aika levollinen olo, oli oma niin kuin puolustuspeli ja pallottoman pelin suhteen, että viisikot pelasi aika hyvin sen tota, niin kuin 5-5 tilanteet ja sitten Veskari vaikutti tosi itsevarmalta ja hyvin otti kiinni ja tota, sen puoleen niin kyllä mä nyt Joni voisin nostaa esiin. Okei, kiitos Jarkko. Sitten kotijoukkueen päävalmentaja Teemu Varis, onneksi olkoon voitosta ja päällimmäiset mietteet. No kiva saada 2 pistettä kauden avaukseen, että tavallaan ensimmäinen täyskausi lähtee Oilersin peräsimessä ja oikeastaan käytännössä ollaan niin hajotettu kaikki vanha tekeminen ja pyritty lähteä uudistamaan ja ehkä vähän modernisoimaan sitä omaa peliä ja tänään oli niin kuin hirveä sählyottelu ja oltiin kyllä erittäin huonoja koko 60 minuuttia. Oikeastaan se oma pallollinen tekeminen ajosi täysin ja tavallaan meidän rakenteet hävisi ja tavallaan tasapaino kokonaan siitä tekemisestä. Sitten siitä tuli todella vaikea. Pallottomana niin ihan ok, mutta ujoutta sitten siihen, että ei ihan hirveän uskallettu lähteä lyömään painetta, vaikka olisi ollut paikka. Laitetaan se nyt ensimmäisen pelin piikkiin ja todetaan, että nyt ei ole mitään muuta kuin keskiviikoksi tosi paljon parannettavaa. Tällaisella pelillä niin meillä ei ole keskiviikko mitään jakoa. Mikä siinä sitten oli, koska harjoituskaudella oli ajoittain niin kuin tosi hyviäkin pelejä? Ja sitten mikä se oli, että pakka niin kuin mureni tähän peliin? Tai siis pelityyli mureni? No joo, harjoituskaudella oli hyviä pelejä ja oltiin, että tänäänkin niin vedetään tosi ehjää pallollista tekemistä. Tietenkin Classic pelasi hyvin, mutta kyllä vähän ehkä sitten laitan tuon ensimmäisen pelin piikki. Että kun Kopissa pelin jälkeen juteltiin poikien kanssa läpi, niin kyllä siellä, niin jos itselläni, niin myös monella pojalla nousi rehdisti käsi pystyä, että kyllä tänään vähän jännitti. Ja siinä kohtaa, jos sä jännität näitä pelejä, niin puhuin pojillekin, että se on vähän kuin sunnuntai-iltana katsoisi NFL:ää, niin siellä voi jännittää ja syödä popcornia ja nauttia tunteen kautta, mutta jos täällä haluaa tehdä tulosta, niin ei ole mistään muusta kysymys kuin, että sä oot töissä täällä näin ja teet sitä omaa juttua ja pyrit tekemään sen mahdollisimman hyvin. Sitten vielä noihin pelaajiin. Pakko nostaa esille just Perttu Pajukoski, pelin ykköstähti, ja sitten pelin kolmas tähti Ilari Talvitie. Talvitie oli nyt maajoukkueessa ja muutenkin pelannut erinomaisesti harjoitusottelukauden. Mitä mieltä näiden kavereiden otteista? No joo, Perttu oli tuttu Perttu, mutta ehkä vielä vähän puuttuu jaloista se räjähtävyyttä, että pystyisi tekemään sitä pelaamaan omilla vahvuuksilla. Eli ihan tyytyväinen. Ja Ilari etenkin, niin Ilaris näkee se työnteko, mitä se on tehnyt viime kevästä asti. Ja ollut maajoukkojen mukana ja haluaa kehittää jatkuvasti itseensä eteenpäin ja tekee sitä nöyrästi, niin se vaan rupeaa pikkuhiljaa kantaa enemmän ja enemmän niin tulosta. Ja uskon, että Ilari on, jos ei vielä joulukuun kisoissa, niin jossain kohtaa miesten maajoukkojen miehiä. Okay. Kiitos paljon Teemu ja kiitos kummallekin päävalmentajalle. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos. Onnittelut. Kiitos.